Sanotteko, että mä pyysin? Mä en tiedä, missä vitussa Jenna on! Missä jankutat siitä? Kysyks Make sitä vai? Älkää liikkuko! Tuolla on poliisia joka paikassa, sun on pakko antautua. Tää on kaikki sun syytä. Tarkka ampujalla on näköyhteys. Kohdehenkilö osoittaa panttivankeen asella päähän. Pystyis meidän mies ampumaan? Ei tulta. Nyt ei hätiköidä. Meillä on neuvotteluyhteys, jatketaan toistaiseksi näin. Näköyhteys kadotettu. Sano niille, että täällä tarvitaan apua. Kohta ne tietää sen muutenkin. Tässä on viesti koko Suomen kansalle. Näin käy, kun omista kansalaisista ei pidetä huolta. Kun huomio annetaan jollekin elintason pakolaisille! Sä et tiedä, mistä sä puhut. Noin yhtä suomalaisia kuin sä. Turpa kiinni! Mitä? Eikö tuolla ole valkoinen kerronperhe kestä totuutta? Turpa kiinni! Pitkästi tiedät siitä, millaista on olla, kun on oikeasti vaikeeta. Anna olla. Miksi? Mua on ihan tarpeeksi tuolla sikaista pisseksi kiusannut. Ei! Tai muuten! Kuuntele! Lopeta! Älä ammu! Ei näy kehen osu, mutta tekijä osoittaa jälleen panttivankeen aseella. Älä ammu! Hei, hei, älä! Älä! Lopeta! Kuuntele! Laske se ase alas! Lopeta! Ei! Ei! Mitä tehdään? No sanokaa nyt! Tuli vapaa. Poha lynkkaa sut tästä hyvästä. No siinähän lynkkaa. Tuli vapaa! Poliisi! Pitäkää kädet näkyvillä! Lapset tuos. Täällä tarvitaan ensiapua! Nopeesti! Tää ensin. Tarvitaan lisäapua. Ja hätäkuljetus. Päätit sit yrittää sankariksi. Jonkun oli pakko.